Tervetuloa tänne Pirkanmaan epilepsiayhdistyksen luentotilaisuuteen. Vihdoinkin me saamme kuulla lasten epilepsiasta. Olemme saaneet luennoitsijaksi tänne lastenneurologin Turusta. Ole hyvä, Jaana Lähdetie. Kiitos, Arja. On suuri ilo ja kunnia päästä tänne puhumaan. Te olette saanut Epilepsialiitolta jopa palkinnon näistä striimatuista luennoista, niin olen oikein kunnioitan teidän saavutusta ja iloinen, että saan kertoa lasten epilepsiasta. Joo, tässä kerron lasten epilepsiasta perusasioita jonkun verran kerraten ja varmaan osaan ihan tuttuakin. Ja sitten koitan kommentoida, että mitä uusimmassa tutkimuksessa on nyt tullut esiin, mikä on ajankohtaista. Mitä epilepsia on? Se on aivojen sähköisen toiminnan häiriö. Se on myös aivojen aineenvaihdunnan häiriö. Jotta me osattaisiin hoitaa epilepsiaa, ymmärrettäisiin epilepsiaa, niin täytyy tietää vähän, miten aivoissa tämä sähköinen toiminta tapahtuu ja miten aivojen aineenvaihdunta tapahtuu. Ja nyt jo voin sanoa, että vaikka tutkimusta ja tiedettä on tehty todella paljon, niin vielä on hirveän paljon sellaista, mistä me ei tiedetä. Että se on vieläkin paljolti kartoittamatta, mutta tiede menee eteenpäin. Aivoissa on periaatteessa kahdenlaisia soluja, hermosoluja ja sitten tukisoluja, joita sanotaan gliasoluiksi. Ja ne on nämä hermosolut, jotka välittää tätä sähköistä toimintaa sillä tavalla, että niissä on solukalvo, jonka toisella puolella on plus- ja toisella puolella miinusjännite. Ja sitten se solukalvon jännite voi hävitä hetkellisesti ja se lähtee kulkemaan solukalvoa pitkin, jolloin se merkitsee tämmöistä sähköistä viestin viemistä. Siellä keskellä on tumaosa ja sitten on ulokkeet, joita kutsutaan aksoneiksi ja dendriteiksi. Tässä on kuva tämmöisestä hermosolusta, jos keskellä se tumaosa. Ja yksi noista ulokkeista, ehkä toi pisin, joka lähtee tuonne alaspäin, on se aksoni ja ne muut on dendriittejä. Eli aksonia pitkin menee ulospäin se sähköinen viesti ja dendriittejä pitkin tulee tuonne tumaosaan päin se viesti. Ja sitten kun näitä on vieri vieressä tämmöisiä soluja, niin ne muodostaa hyvin monimutkaisen verkoston. Ennen kuin mennään sitten siihen, miten se verkosto häiriintyy epilepsiassa, niin tämmöinen tärkeä asia niin kuin tietää ja muistaa, että epilepsia ei ole yksi sairaus. Se on yleinen väärinkäsitys tai semmoinen harhaluulo, että se olisi yksi ja sama sairaus. Siinä on hyvin monta eri ilmenemismuotoja. Epilepsioita on lapsillakin useanlaisia. Eli se epilepsia täytyy pystyä jotenkin tarkemmin määrittelemään, että osattaisiin sitten hoitaa ja tiedettäisiin, minkälainen ennuste sillä lapsella on sit pitemmän päälle sen epilepsian suhteen. Jotta me voitaisiin oikeasti tietää, mikä epilepsia on kyseessä, niin ensimmäinen asia on määrittää, mitä nämä kohtaukset on tai kohtaustyypit. Onko kaikki kohtaukset samanlaisia vai onko erilaisia kohtauksia ja mitä niissä kohtauksissa sitten tapahtuu, kuinka kauan ne kestää, mitkä on jälkioireet. Mennään tähän hetken päästä vielä vähän tarkemmin. Toinen asia, mitä sitten käytetään apuna epilepsian määrittelyssä, on aivosähkökäyrä eli EEG. Aivosähkökäyrästä ei voi suoraan lukea sitä, mikä epilepsia on kyseessä, mutta se on ihan välttämätön apuväline. Siinä täytyy yleensä rekisteröidä sekä valvetta että unta, koska aivosähkötoiminta on erilaista unessa ja valveessa. Ja varsinkin siinä rajamailla, kun nukahtaa tai herää, niin on riski sähkötoiminnan häiriöille vähän
suurempi. Ja silloin siis on kohtausriski suurempi. Sitten mikä myös täytyy aina tehdä, kun lapsi sairastuu epilepsiaan, on aivoimagneettikuvaus, koska aika suuri osa epilepsioista on seuraus siitä, että lapsella on synnynnäinen rakenteellinen pieni tai isompi poikkeavuus sillä aivojen rakenteessa. Ja se näkyy siinä magneettikuvassa, jos sellainen on. Joskus se täytyy ottaa vielä uudelleen, jos on kysymys ihan pienestä lapsesta, koska aivot kypsyy vielä koko ajan. No sitten seuraava asia, mikä on tietysti välttämätön, on, että lasten neurologi tutkii lapsen, tekee tämmöisen neurologisen kliinisen tutkimuksen ja kartoittaa, minkälaisia oireita on, muitakin kuin näitä kohtausoireita, käytösoireita, uniongelmia ja niin edelleen. Ja sitten lääkäri päättää, mitä laboratoriokokeita otetaan, verinäytteitä, geenitutkimuksia, kromosomitutkimuksia ja niin edelleen. Ja nämä on tämmöistä aluetta, mikä on myös kehittynyt hyvin paljon viime vuosina. Pystytään paljon tarkemmin tutkimaan näitä synnynnäisiä muutoksia verinäytteistä. Tässä on käypähoito-ohjeesta epilepsioiden luokittelusta kuva. Siinä nähdään, että ensin määritetään, minkälainen kohtaus on kyseessä. Niitä on periaatteessa kolmenlaisia. On paikallisalkuisia kohtauksia, yleistyneitä kohtauksia ja sitten sellaisia, että ei voida kumpaankaan luokitella. Ja sitten sama seuraa sitten, kun epilepsiatyyppiä luokitellaan, niin osa epilepsioista on selvästi paikallisalkuisia, eli alkaa tietystä aivojen osasta, osa taas yleistyneitä, eli alkaa kertaheitolla koko aivokuorelta. Ja sitten on näitä sekä paikallisalkuisia että yleistyneitä epilepsiatyyppejä ja tuntemattomia epilepsiatyyppejä. Kun tähän sitten vielä yhdistetään, minkälainen se aivosähkökäyrä ja MRI, eli kuvantamistulos on, niin voidaan määrittää epilepsia-oireyhtymä, mutta todellisuudessa vain noin 1/3 lapsista voidaan määrittää tietty epilepsia-oireyhtymä. Muilla se jää sitten tämän epilepsiatyypin määrittelyyn. Ja sitten pidetään tärkeänä myös selvittää samalla se, että mistä tämä epilepsia saattaisi johtua. Eli tämä etiologia-sana tarkoittaa sitä syytä, että onko se aivojen rakenteessa vai onko se geneettinen syy, eli perintötekijöissä. Onko se jonkun infektion laukaisema, aineenvaihduntasairauden laukaisema, immuunereaktion laukaisema vai jääkö se sitten tuntemattomaksi se syy. Ja aina näitä tuntemattomiakin syitä on edelleen hyvinkin paljon. Sitten on vielä tuolla vasemmassa reunassa liitännäissairaudet, jotka samalla sitten otetaan mukaan tähän, kun tätä epilepsialuokittelua mietitään. Siihen kuuluu siis esimerkiksi liikuntavammat, muunlaiset vammat, aistivammat, näkökuulovammat esimerkiksi. Sitten noin yleistä epilepsian hoidosta. Lapsen epilepsia pyritään hoitamaan niin, että saadaan kohtaukset pois. Ja toisena asiana on siinä samalla, että pyritään siihen, että ei olisi merkittäviä haittavaikutuksia. Koska hoidolla voi olla vaikutusta esimerkiksi lapsen kasvuun, kehitykseen ja toimintakykyyn. Kaikki nämä seikat täytyy ottaa huomioon. Epilepsian hoitoa varten tosiaan meillä on käypähoito-ohje, jonka asiantuntijaryhmä, lääkäriryhmä on laatinut ja se pidetään ajan tasalla. Uusin versio on lasten epilepsian osalta vuodelta 2020 ja sitä pääsee lukemaan esimerkiksi Terveyskylän kautta tai sitten kirjoittamalla vaan käypähoito lasten epilepsia, niin sieltä löytyy todella paljon
tekstiä eri epilepsioista. Sitten hoito voi tehota hyvin tai huonosti. Jos ei saada vastetta hoidolle, niin aletaan puhua vaikeahoitoisesta epilepsiasta siinä tapauksessa, että on kokeiltu ainakin 2 eri epilepsialääkettä yhdessä tai erikseen ja ei ole tullut vastetta. 25-30% lasten epilepsioista on valitettavasti vaikeahoitoisia ja tarkoittaa, että kohtaukset jatkuu hoidosta huolimatta, vaikka lääkkeitä kokeillaan monenlaisia. Sitten kuinka yleinen epilepsia on lapsilla, niin Suomessa aloitetaan vuosittain epilepsialääkitys noin 800 lapselle ja toisaalta sitten osa lapsista paranee epilepsiasta, eli tulee kohtauksettomiksi. Kaiken kaikkiaan alle 16-vuotiailla on noin 3 lapsella on 1000 lasta kohti epilepsia. Isommassa koulussa voi olla 1 tai 2 epilepsiaa sairastavaa lasta noin keskimäärin. Ja epilepsiasta voi parantua. Lapsilla kuitenkin sitä hoitoa jatketaan 2 vuotta, vaikka ei olisi kohtauksia. Ainoastaan niin sanotussa rolandisessa epilepsiassa on katsottu, että 1 vuosi hoitoa riittää. Se uusiutumisriski on sitten aika pieni. Mitä enemmän aikaa kuluu siitä viimeisestä kohtauksesta, niin sitä pienempi se uusiutumisen riski yleensä sitten on. Ja jos on ollut 10 vuotta kohtaukseton ja viimeiset 5 vuotta ilman lääkitystä aikuisena, niin sitten on parantunut epilepsiasta. Näin on päättänyt tämä kansainvälinen epilepsiajärjestö ILAE. No, tosiaan, kun se epilepsia luokitellaan, niin tässä on vielä sama, mikä siinä kuvassa oli. Alkamisikä vaikuttaa. Vauvoilla on omanlaisia epilepsioita, leikki-ikäisillä omanlaisia, kouluikäisillä omanlaisia, murrosikäisillä erilaisia. Niitä on kovin monenlaisia, syitä myös monenlaisia. Ja mikä epilepsia se sitten on, se diagnoosi on lasten neurologin tehtävä. Ja mä todella korostan tässä vielä tätä kohtauskuvauksen merkitystä. Se on aivan äärettömän tärkeä ja se mikä on nyt hyvä viime vuosina on, että vanhemmat yleensä on pystyneet kuvaamaan sitä kännykkäkameralla sitä kohtausta. Siitä saa paljon informaatiota, jos siinä näkyy koko lapsi, kaikki raajat, kasvot, niin siitä saadaan paljon tietoa. Sanallisesti on hyvin vaikea joskus kuvata, mitä tapahtuu epilepsiakohtauksen aikana. Huomata kaikki pienetkin asiat, minne päin silmät kääntyy, onko silmät kiinni, onko pää kääntynyt, onko käsi nyrkissä vai nykikö joku kohta ja niin edelleen. EEG-tutkimus pitäisi yrittää tehdä heti kohtauksen jälkeen, jos mahdollista, mutta jos ei, niin sitten ainakin niin, että lapsi on valvotettu. Eli että siihen saadaan sitten laboratoriossa, kun sitä rekisteröidään, niin sekä valvetta että unta. Eli tarkoittaa, että lapsi nukahtaa siellä sairaalan tutkimuksen aikana. Ja diagnoosi voi iän myötä muuttua ja tarkentua tai sitten jopa tosiaan voi parantua. EEG:n ottaminen, eli aivosähkökäyrän ottaminen lapsilta on taitolaji. Siihen on hyvä olla sellaisia hoitajia, jotka tykkää lapsista ja osaa olla heidän kanssaan, kun tämmöinen myssy pannaan päähän, joka rekisteröi sitten aivosähkötoimintaa. Jokainen näistä vaakasuorista riveistä on yksi rekisteröintipiste kallossa. Vasemmalla on normaalia 3 sekunnin ajan ja sen jälkeen alkaa tapahtua purkausta, joka näkyy tuossa häkkyränä. Magneettikuvauksessa lapsen täytyy maata paikallaan ja sen takia pienet lapset täytyy nukuttaa. Saadaan tämä aivojen kuvantaminen tehtyä.
aivokuvista katsotaan viipaleittain sitten 3 eri suunnassa, onko siellä normaali tämä niin sanottu valkean ja harmaan aineen jakautuma. Eli tuossa aivokuorella on niin harmaat aineet, joka kuvassa näkyy vaaleampana, ja sisempänä niin sanottu valkoja aineet, joka kuvassa näkyy tummempana sinisenä. Ja siellä keskellä olevat alueet on nestettä. Sitten mennään näihin kohtauskuvausjuttuihin, että mistä tietää, että on paikallisalkuinen kohtaus. No, siihen liittyy tietynlaiset oireet. Yleensä ne voi olla esimerkiksi liikeoireita, eli jähmettyminen, tätä sanotaan tooniseksi, tai nykiminen klooniseksi kohtaukseksi. Sitten sellaiset, että ei pääse liikkeelle, eli hypomotoriseksi, spasmiksi, eli kouristusmaiseksi koukistus- tai ojennusliikkeeksi, fleksion, koukistus, ekstensio, ojennus. Ja dropi tarkoittaa sitä, että niin kuin lysähtää, se pää nyökähtää, putoaa tai koko vartalo painuu kasaan hetkellisesti. Voi olla aistioireita, voi olla näköoireita, voi olla kuulo- tai hajuoireita, niin edelleen. Voi olla autonomisia oireita, esimerkiksi pahoinvointia, kalpeutta tai sydämen tykytystä. Ja sitten myös psyykkiset oireet, esimerkiksi ahdistuksen tunne. Joskus myös tämmöinen raivokohtaus saattaa olla paikallisalkuisen kohtauksen oire. Tämä ei tarkoita, että kaikki lastenraivarit olisi epilepsia, älkää ymmärtäkö väärin, mutta niillä lapsilla, joilla on ohimolohkoepilepsia, on aika tavallista, että esiintyy raivokohtauksia myös näitä, mutta niillä on myös muunlaisia kohtauksia. Ja tähän kuvaan on vähän yritetty piirtää, nämä on nyt kuvassa aikuisia, mutta mistä aivoalueelta on lähtöisin se epilepsia. Jos esimerkiksi siihen liittyy joku outo tunne, niin se lähtee tuolta ylhäältä aivojen pinnalta niin sanotulta tuntoaivokuorelta. Lukemisella on oma alueensa. Eli kohtauksen aikana voi olla, että ei pysty lukemaan. Näköaistihan sijaitsee aivoissa takana, vaikka silmät on edessä. Ja näkörata kulkee aivojen läpi edestä taakse. Siihen voi helposti tulla häiriöitä erilaisissa neurologisissa sairauksissa, myös epilepsiassa. Sitten on kuuloaisti, voi olla kuulo tämmöinen oire, että mulla oli yksi potilas, joka kuuli niin kuin tämmöisen televisio-uutistunnuksen aina kun kohtaus alkoi. Se oli aika erikoinen. Muisti voi heikentyä hetkellisesti, että vaikka muuten toimii muisti, niin sitten 1-2 ei muista jotain ihan tavallista sanaa tai toisen nimeä. Ja sitten tuo puhealue on myös täällä ohimolla, eli ihminen voi lakata puhumasta, ei pysty tuottamaan puhetta epilepsiakohtauksen aikana, vaikka on tajuissaan muuten. Ne on esimerkkejä. Tähän aivojen poikkileikkauskuvaan on piirretty keltaisia nuolia ja punaisia nuolia. Jos tapahtuu tämmöinen keltaisten nuolien ilmiö, niin se tarkoittaa, että tietyt aivoalueita siihen lähiympäristön sähköpurkaus leviää. Ja se on paikallisalkuinen kohtaus. Kun taas jos se purkaus lähtee tuolta keskiosista, niin sanotusta talamuksesta, niin se leviää kertaheitolla 1-2 koko aivokuorelle ja tajunta yleensä silloin hämärtyy heti ja tai menee tajuttomaksi ja se on yleistyvä kohtaus nimeltään. Ja sitten voi käydä niin, että tapahtuu nämä molemmat, että ensin alkaa tuolla keltaisella paikallisalkuisella ja sitten se muuttuu tämmöiseksi yleistyneeksi kohtaukseksi. Ja tajunta menetetään. No sitten muutama sana tuosta epilepsialääkkeiden vaikutuksesta. Mä oon huomannut sen, että se on niinku sellainen asia, mitä vanhemmat haluaa tietää, mutta se on aika vaikea lyhyesti selittää, koska tämä lääkeaineoppi eli farmakologia on suht monimutkaista.
Mutta tässä voidaan käyttää tämmöistä vaakavertausta, että on sellaisia aineita hermostossa, jotka kiihdyttää hermosolujen toimintaa ja semmoisia aineita, jotka hillitsee hermosolujen toimintaa. Ja nämä on tasapainossa normaalisti keskenään. Täällä kiihdyttävällä puolella, punaisella puolella on välittäjäaine nimeltä glutamaatti ja sitten tuolla hillitsevällä puolella tuommoinen kuin GABA eli gamma-aminovoihappo, se on siitä lyhenne. Ja nyt on lääkkeitä, jotka niin kuin vaimentaa tätä kiihdyttävää toimintaa tällä glutamaattipuolella ja toisia lääkkeitä, jotka vahvistaa tätä hillitsevää toimintaa eli GABA-puolella. Näiden lisäksi on lääkkeitä, jotka vaikuttavat sitten solukalvoon siihen, miten se sähköimpulssi kulkee. Siellä on tämmöisiä natrium-, kalium- ja kalsiumkanavia, joihin lääkkeet sitten vaikuttaa. Ja kun näitä hermosoluja on siis valtava määrä ja ne on semmoisen verkostona keskenään, niin ulokkeet muodostaa toisiinsa tämmöisiä yhteyksiä synapsien kautta. Ne on tämmöisiä niin kuin kahden hermosolun yhtymäkohtia. Ja tosiaan siellä toimii nämä välittäjäaineet, glutamaatti ja GABA. Ja se välittäjäaine kulkee semmoisessa rakkulassa siellä solun ulokkeessa ja purkautuu sinne kahden solun väliseen rakoon siinä synapsissa ja otetaan sitten vastaan seuraavassa solussa. Eli paitsi sähköistä viestintää tapahtuu tämmöistä kemiallista viestintää. Ja tässä on niin kuin kuvassa isompi tämmöinen toinen synapsi ja sen vierestä pienempi toinen synapsi. Ja mä oon verrannut tätä, niin kuin ne, joilla on ollut mahdollisuus ajaa autoon, niin tietää, että on jarru ja kaasu. Niin tässä on niin kuin yhtä aikaa toinen kaasu ja toinen jalka kaasulla ja toinen jarrulla. Eli hermosto säätelee sitä tasapainoa koko ajan. Joskus tarvitaan sitä kaasua ja mennään lujaa eteenpäin ja joskus tarvitaan jarrua. Ja silloin kun sitten sähköpurkaus epilepsiassa tapahtuu, niin siellä menee sitten auto ojaan. Eli se ei ole kontrollissa. Nämä peruslääkkeet lasten epilepsiassa on edelleen nämä kaksi. Eli oxcarbazepine silloin kun puhutaan paikallisalkuisesta epilepsioista, kauppanimiä trileptal-apidan, oxcarbazepinorion. Ja toinen on valproatti eli Absenor deprakine orfiril nimellä, jota käytetään enemmän sit pienillä lapsilla ja suoraan yleistyvissä epilepsioissa. No epilepsialääkkeitä on valtava määrä ja näistä varmaan joku saattaa olla tuttu nimi. Benzodiazepinit on lääkeryhmä, jota käytetään esimerkiksi ensiapulääkkeenä. Pukkolam lienee tuttu, tämmöinen suuhun pantava midazolam-valmiste. Diapam, stesoli, peräruiskeina lapsilla käytettävä ensiapulääke. On lamotrikiini, topiramaatti, levetirasetaami, zonisamidi, rufinamidi, lakosamidi, etosuksimidi, fenytoini, fenobarbitaali, sultiami, vikapatriini, ACTO. Ja tässä ei ole kaikki. Näitä on vaikka kuinka paljon. Jokaisella on oma profiilinsa, omat haittavaikutukset, omat annostukset. Siinä on paljon opettelemista, kun näitä opetellaan. Tässä on tämmöinen aikajana, jos näkyy vuosiluvut tuolla alhaalla. Siitä on yli 100 vuotta, kun fenobarbitaali keksittiin, sitten keksittiin fenytoini. Ja nyt 2000-luvulla niin tämä eksponentiaalinen kasvu on, lääkkeiden määrän kasvu on jatkunut. Mutta tosiasia on se, että näistä uusistakaan lääkkeistä mikään ei ole ylivoimainen, vaikka ne on joissain ominaisuuksissa parempia kuin nämä vanhat lääkkeet.
Ja lääkekehitystä koko ajan tapahtuu, uusia lääkkeitä on tulossa ja tulee, mutta ne joutuu käymään hirveän tarkan prosessin läpi, että katsotaan mitä ne vaikuttaa ensin koe-eläimissä, soluviljelmissä, sitten pienillä ihmismäärillä ja sitten vähän suuremmilla potilasmäärillä. Ja jos kaikki menee hyvin, niin sitten pääsee markkinoille. Mitä on nyt tullut sitten tässä viime vuosina uutta, niin yksi on tämä kannabisvalmiste, cannabidioli. Se on tämmöinen, ei sama kuin se huumausaine kannabis, vaan se on ihan yksi tietty molekyyli, jota käytetään. Ja se on nimenomaan vaikeisiin niin sanottuihin lennoks-epilepsioihin tarkoitettu. Sitä myös voidaan käyttää tässä Dravet-epilepsiassa, joka mainitaan tässä seuraavaksi. Se on viimeisin uutuus niin kuin Suomessa, että fenfluramiini-niminen lääke on nyt saanut myyntiluvan. Mä en tiedä, onko sitä vielä ehditty käyttää. Dravet-potilaat on hyvin harvinaisia. Ja vielä harvinaisempi on tämä seuraava, tämä Ganaxoloni, jota käytetään tämmöisen kuin CDKL5-taudin epilepsiaan. Näitä potilaita tuskin Suomessa löytyy 10 enempää, veikkaisin, ne on harvinaisia myös. Ja sitten on tämmöinen kuin everolimuusi. Ja tuberoosi-skleroosi nimisessä taudissa on semmoinen mahdollista. Tosin sekin on vielä niin kuin tutkimusasteella, mutta on käytetty. Tuberoosi-skleroosi on tämmöinen kehitysvammaisuutta, epilepsiaa ja autismia aiheuttava geneettinen sairaus, jossa on sitten semmoisia tuubereita, muutoksia aivorakenteessa. No mitä vielä sitten muuta uutta on, niin on tosiaan tämä diagnostiikan kehittyminen, että geenitutkimukset, kromosomitutkimukset on kehittynyt todella valtavasti. Paljon tarkemmin voidaan katsoa nyt, onko siellä lapsen epilepsian taustalla joku tällainen muutos. Sitten tämä ERN-yhteistyö tarkoittaa sitä, että Euroopassa on niin kuin tämmöinen osaamisverkostosysteemi, johon EU antaa rahoitusta, että voidaan niin kuin vaikeita tapauksia käsitellä jopa maanrajojen ulkopuolella sillä tavalla, että pyydetään apua asiantuntijoilta kansainvälisesti. Ja Suomi on tässä vaikean epilepsian osalta mukana, mikä on hieno asia. No sitten kun lapsella on vaikeahoitoinen epilepsia, niin lääkkeellä ei päästä toivottuun tulokseen, niin on vielä vaihtoehtoina tässä mainitut 3 asiaa. Vaagushermostimulaattori on tämmöinen rintakehälle asennettava pieni laite, josta menee kaulalle vaagushermon ympärille pieni elektrodi, pieni johto. Se antaa impulseja tämä laite, joka sitten hillitsee epilepsiakohtauksia. Näitä ei ihan pienille lapsille voida asentaa, mutta sitten kuitenkin jo murrosikäisille kyllä on laitettu. Ne ei yleensä poista kohtauksia kokonaan, mutta vähentää huomattavasti, jos on sellainen lapsi, jolla on tosi tiheästi kohtauksia. Sitten mikä on niin kuin osoittautunut yllättävän hyväksi joissakin epilepsioissa on tämmöinen ruokavaliohoito kuin ketogeeninen ruokavalio, eli modifioitu Atkinsin ruokavalio. Toi pyramidi tuossa yrittää kuvata vähän, mitä siinä tehdään. Siinä otetaan niin kuin hiilihydraatit pois ravinnosta kokonaan. Ei sokeria, ei jauhoa, ei perunaa, ei maitoa, jos on maitosokeria ja niin edelleen. Vaan paljon vihanneksia, hedelmiä, sitten sen lisäksi rasvaa, jotta saadaan kaloreita kuitenkin tarpeeksi niin kuin kasvua varten. Eli lapsi pannaan syömään lusikalla jopa voita tai pannaan ruiskulla öljyä suuhun. Se on aika hurja. No pekoni ja muna, et ymmärtää, se vaan maistuu varmaan. Mutta siis se on erittäin hyvä, jos se onnistuu, niin kuin siitä vanhemmat suostuu tähän
tiukkaan valvontaan, mikä ravitsemusterapeutti sitten opettaa. Ja se jatkuu yleensä noin 2 vuotta korkeintaan. Sen ajatellaan, että verisuonet kärsii siitä rasvamäärästä, jos se jatkuu pidempään. Sitten vielä 3. vaikean epilepsian hoitomuoto, joka täytyy aina muistaa, on, että jos siellä on paikallinen häiriö, niin voidaan tehdä epilepsiakirurgia, eli aivoista voidaan poistaa se paikallinen rakenteellinen häiriö. Ja joissain muissakin tapauksissa kirurgisesti voidaan tätä lasta auttaa. Näitä epilepsiakirurgisia toimenpiteitä Suomessa tehdään ainoastaan Helsingissä ja Kuopiossa. Eli sinne sitten lähetetään tutkimuksiin, jos tällaista hoitoa aletaan miettiä. No sitten lopuksi tästä vielä lyhyesti, jos tulee tämmöinen pitkittynyt epilepsiakohtaus, se ei mene ohi, niin täytyy tietää, että se on hengenvaarallinen hätätilanne ja se täytyy heti hoitaa. Se on haaste ensihoidolle ja se raja on 5 minuuttia. Se on aika lyhyt, eli jos on kestänyt 5 minuuttia, niin silloin pitää ruveta hoitaa kunnolla niin kuin status epileptikusta, eli pitkittynyttä kohtausta. Koska jos se kohtaus pitkittyy, niin sitten se vaste heikkenee. Ne oireet saattaa vähän lieventyä, mutta se voi silti olla päällä se kohtaus, eli täytyy olla varma, että se menee ohi sitten. Et mitä nopeammin siihen puututaan, niin sen parempi. Ensiapulääkkeet on hyvä olla matkassa aina, kun lapsen kanssa liikutaan, jos on riski, että niitä kohtauksia tulee. No joo, sitten ei ole varmaan kysymyksiä nyt sinne tullut, kun tämä tehdään vähän nauhoitusmielessä, mutta mä nyt otin tällaisia, jotka on tullut joskus vastaan, että voiko epilepsia sairastava lapsi pelata kännykällä siinä kuin muutkin lapset. Se riippuu nyt vähän lapsesta, mutta yleensä niin kuin nämä näytöt näissä laitteissa on kehittynyt sillä tavalla, että ne ei vilkuta sitä valoa samalla tavalla kuin joskus varhaisvuosina. Eli se ärsytyksen määrä ei ole niin suuri niillekään lapsille, joilla on tämmöinen välkevalo herkkä epilepsia. Kaikilla ei ole, mutta aika monella on semmoinen. Fyysinen rasitus voi olla laukaiseva tekijä ja henkinen paine ja stressi samoin. Tietenkin, jos huomaa sellaisen yhteyden, niin on selvää, että niitä täytyy niin kuin sitten keventää. Kohtuus on aina parempi kuin ylirasitus. Nukkuminen on hyvin tärkeää. Onko jotain, mikä on kielletty lapsilta, joilla on epilepsia? No, semmoinen on tietenkin kielletty, että yksin ei saa lähteä uimaan eikä yleensäkään sillä, ettei vanhemmat tiedä. Hyvä, mitä pienempi lapsi, niin sitä tärkeämpää se, että valvotaan. Mutta ei välttämättä tarvitse esimerkiksi vanhempien nukkua samassa huoneessa tai näin. Sitten kun tulee isommaksi, niin laitesukellus on kielletty. Sen mä sanon. Ja sitten mä kiellän mielelläni neurologina nyrkkeily ja kaikki muutkin tämmöiset taistelulajit, jos potkitaan päähän. No, tässä on vielä loppu vähän, mitä mä koen itse, että on haasteina tässä lasten epilepsiassa. Tämä on aika monimutkainen laji, niin kuin opetella myös neurologiksi erikoistuville lääkäreille ja sitten perheille, jotka kohtaa tämän lapsen epilepsia. Näitä todella on niin monia erilaisia lajeja, näitä lasten epilepsioita, ja yleinen tietoisuus ja ymmärrys on kuitenkin aika vähäistä. Se on mun mielestä haaste, joka kohdistuu meihin epilepsiayhdistyksiin myös, että me levitetään tätä tietoisuutta ja ymmärrystä myös yleisön keskuudessa. Eli epilepsiadiagnostiikka ja hoito on aika monimutkaista ja siinä niin kuin erikoislääkäreiden erikoistumisessa on kyllä tarvetta, että lasten neurologit hoitaa niin paljon muutakin kuin vain epilepsiaa, että
kaikki ei ole ehkä niin edes kiinnostunut epilepsiasta, mutta mä sanoisin, että lasten puolella epilepsia saa kuitenkin ehkä enemmän huomiota kuin aikuispuolella. No keskimäärin mun oman käsityksen mukaan. Tämä nyt ei ole tutkimustietoa, mutta aikuispuolella on vielä enemmän muita neurologisia sairauksia, jotka sitten vie niin kuin lääkäreiltä paljon aikaa ja osaamista epilepsian ohella. No epilepsiahoitajat on semmoinen kullanarvoinen asia lapsiperheille. Eli meillä ainakin Turussa on niin kuin todella kivasti perheet sitten saanut kontaktia epilepsiahoitajaan, jos on kysyttävää ja näin. Ja he on semmoisia yhteyshenkilöitä myös epilepsiayhdistykseen päin olleet meillä ainakin. No sitten yksi tämmöinen ihan viime aikoina haaste on ollut, varmaan perheet on huomanneet, että lääkkeiden saatavuudessa on ongelmia. Epilepsialiitto on tähän puuttunut. Tämä on todella vakava asia, että lääketeollisuus ei pysty turvaamaan tasasta lääkkeiden saatavuutta ja siihen pitäisi kyllä puuttua. Ja sitten tämä lasten käytös- ja oppimisvaikeudet asia on iso kapitteli. Mä en nyt mene siihen ihan, siitä voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta että se liittyy usein tietysti terveellekin lapselle sitä voi olla, mutta se liittyy usein epilepsiaan jollain tavalla pahempana ongelmana vielä. Varsinkin kun tiedetään, että tietyt lääkkeet aiheuttaa tämmöistä käytöspulmaa ja aggressiivisuutta. Ja tiettyihin epilepsioihin liittyy oppimisen vaikeutta. Täällä olisi vielä yksi kokemusasiantuntija paikalla. Sopiiko tähän kohtaan vielä kysyä vähän kokemuksia? Sanoitko sä nimesi? Joo, no Niina. Ja sä oot kuulemma sairastanut lapsesta saakka epilepsiaa. Kerrotko, milloin sulla todettiin epilepsia? 5-vuotiaana. Se oli aika rajua, että se puhkesi silleen ihan yllättäen. Mistä tilanteessa? No mä olin mun mummuni kanssa kahdestaan kotona ja mä en oikein tiedä, miten se on tapahtunut, mutta että pöydän alta minut löysi mummu ja toimitti sairaalaan siitä sitten. No miten se sitten jatkui, että tuliko sulle diagnoosi heti ja lääkitys heti? No kyllä se kai aika pian siitä tuli se diagnoosikin. Joo. Että kyllä mulla lääkkeet siitä lisääntyi vaan, mitä enemmän tuli ikää. Että Montako lääkettä sulla oli kouluiässä? no 3, välillä oli 4 lääkettä. Että Oliko koko ajan kohtauksia vai oliko välillä semmoisia vuosia, että olit kohtauksettomana? no kyllä silloin sanotaan ala-asteikäisenä niitä oli ihan, ei tullut mitään semmoisia jaksoja, että ei olisi ollut ollenkaan. Oliko ne aina samanlaisia kohtauksia? No kyllä ne usein oli samanlaisia, että taidottomuuskohtauksia Joo. enimmäkseen. Loukkasitko itseäsi niissä? No en onneksi. Joo. En onneksi loukannut. Että sillä Tuliko lailla. mitään muita haittavaikutuksia sitten lääkkeistä? Olitko väsynyt tai oliko oppimisen vaikeuksia? No kyllä mä varmaan väsynyt olen ollut, että ei siinä oikein muuta Joo. muistaakseni ole ollut. Että lääkkeistään nyt niitä sivuvaikutuksia sitten vähän isompana rupesi tuntumaan, että ne oli sitten vähän kiusallisia ja elämää rajoittavia. No saitko sä mielestäsi lapsena itse niin kuin tietää, mikä sulla on ja tiesitkö sä itse, että mikä se epilepsia on? No joo, kyllä mä nyt suurin piirtein tiesin mikä se on ja silleen niin kuin olin tietoinen, että kipeä olen. Saitko vertaistukea? Kävittekö missään sopeutumisvalmennuksessa perheen kanssa? Tai No ei valitettavasti, kun mä asuin niin pienellä paikkakunnalla, että meillä ei ollut siellä minkäänlaista tämmöistä. Että Seinäjoki oli siinä sitten lähin iso, missä oli lääkärit sun muut, mutta ei niin kuin siinä kotipaikkakunnalla. nyt kun aikuisena ajattelet sitä vaihetta elämässä, niin mitä olisit toivonut sitten silloin pienenä koululaisena, jolla on epilepsia?
No sitä vertaistukea. Mä olin ainut epilepsiaa sairastava mun koulussa, niin se oli vähän semmoista. Kiusattiinko sinua sen takia? Ei ala-asteella, mutta yläasteella niitä sitten oli semmoisia tapauksia joskus. Joo. Ja se epilepsia sitten vaan jatkui, että onko sulla kokeiltu ruokavaliohoitoa tai puhuttu vaagustimulaattorista tai leikkaushoidosta? No ei niin kuin ruokavaliosta, ei ole koskaan puhuttu mitään. Tuosta vähän puhuttiin tuosta stimulaattorista, mutta sekin kun mulla ei siinä vaiheessa ollut niitä niin usein, oli semmoinen parempi jakso, niin sitä ei sitten enää otettu puheeksi ja toi leikkaus, se suljettiin pois, että se olisi ollut ilmeisesti vähän liian vaarallinen mulle. No, kiitos näistä kokemuksista ja toivotaan, että vertaistukea löytyy nyt perheille täältä esimerkiksi epilepsiayhdistyksen kautta. Joo, Kiitos. kiitos. Viimeisessä kuvassa mulla on vielä näitä linkkejä sitten. Epilepsialiiton sivut on epilepsia.fi ja sitten Terveyskylä on tosiaan yksi. Siellä on lastentalossa lasten epilepsia ja sitten on tämä Käypä hoito. Kiitos mielenkiinnosta.